No, se olisi sitten perjantai 13. päivä ja täältä Siargaosta terveisiä. Täh? Se kuvaa sun naamaa. Niin se pitikin kuvata mun naamaa. No niin, no yllättäen. Markku oivalsi just jotain. Niin tänään on perjantai 13. päivä. Kaikki varmaan muistaa sen meidän edellisen, tai sitä edellisen kuvauksen, missä katsottiin, kun Markku ihan itse otti tikkiä pois omasta jalastaan. Niin no, ehkä kuva kertoo enemmän. Se on niinku lievästi sanottuna vähän tulehtunut, vähän märkiä. Puhutaan siis tästä alueesta, ei näistä. Nämä on aina ollut tämmöiset, mutta nää. Sieltä tulee tässä on niinku toinen jalka ja tässä on toinen. No, pientä turpotusta. Eli googletettiin tosta nopeasti, että jos haava tai arpi on punainen, kipeä ja mikä se oli vielä se kolmas? Turvonnut. Niin mitä sit piti tehdä? Sitten piti mennä lääkäriin. Mitä me nyt tehdään? Me mennään nyt lääkäriin. No niin, moikka! Moi moi!